Arvoisa puhemies! Tässä on hyvää keskustelua ollut, ja edustajat Huru ja Kettunen kävivät siinä pientä vääntöä. Itse asiassa haluaisin nyt näin täältä Kettuselta, voin täältä pöntöstä ehkä kysyä, että onko se turve uusiutuvaa vai onko se fossiilista? Voitte niin kuin nyökätä, kuinka te itse koette parhaaksi. Olette ihan hiljaa, eli tekin siunaatte vaan sen, että se on niin kuin fossiilista. Turve uusiutuu, se on hidasta, mutta meillä on vain pieni osa siitä turvesuosta käytössä täällä. Edustaja Hoskonen varmaan osaa sanoa, että onko meillä prosenttikäytössä vai kuinka paljon meillä on käytössä. Eli meillä on turvetta älyttömästi. Meillä on siinä isommat energiavarat kuin, näin on kuullut väitettävän, että enemmän meillä on turpeessa energiavaroja kuin Norjalla on öljyä. Miten tyhmä kansa pitää olla, että ei käytä omia luonnon sille Suomia luonnonvarojaan? Tämä on aivan käsittämätöntä, että vähän niin kuin hakataan itseä omaan nilikkoon. Arvoisa puhemies, edustaja Hassi on lähtenyt, mutta hän on täällä salissa pitkään ja hartaasti jauhanut turvepelloista. Viime kesänä, kun oli kuiva kesä, turvepellot olivat ne, jotka takasivat meille edes kohtuullisen sadon. Turvepellot on siitä hyviä, että on siellä kuivaa tai märkää, niin se tuottaa aina semmoisen keskivertosadon. Viime kesänä nämä muut pellot kärsivät kuivuudesta ja sieltä tuli huono sato. Eli niin kuin, täällä on niin kuin jauhettu näistä asioista vaikka kuinka paljon. Nyt täällä puhutaan saamelaisten ilmastoneuvostosta, aivan niin kuin se pelastaisi koko maamme. Täällä vihreät on jauhaneet vuosikausia siitä, kuinka nautaeläimet tuottaa hiilidioksidipäästöjä ja pitäisi lopettaa lihansyönti ja muuta. Mitä ne porot syö? Mun mielestä niin kuin vihreät vois vaatia sitä, että porojen pitokin lopetetaan. Miksi ne niin kuin kokonansa unohdetaan tästä? Ja ne syö yhtä lailla talvella, ne syö samaa rehua kuin navetassa syö lehmät ja muut nautaeläimet. Arvoisa puhemies, meillä olisi vielä niin kuin mahtavaa, jos me otettaisiin tämä turve todella käyttöön, niin turpeestaan pystytään valmistamaan dieseliä. Muistaakseni sitä joku tuolla Saksanmaalla valmisti jo 30-luvulla. Ja tässä olisi aivan oiva keino meille. Meillä on sitä vaikka kuinka paljon. Ruveta siitä tekemään dieseliä. Meillä on paljon semmoisia asioita täällä, mistä me saadaan energiaa, mutta nämä hallitukset on vuosikausia sitten, tai hallitukset toinen toisensa jälkeen, ne on sosialisoinut meidän jätteekin. Meidän jätteissä on vaikka kuinka paljon energiaa. Muovin jalostamo kuulostaa varmaan aivan utopistiselta. Mutta arvoisa puhemies, olen käynyt Laihialla katsomassa tällaista muovin jalostamoa, mutta kun se on yksityinen ja astuuko se jotenkin valtionyhtiöiden tonteelle, niin sen takia tällaista ei voida niin kuin kehittää ja tukea. Meillä olisi hyvä mahdollisuus tuottaa öljyä, polttoaineita, kerosiinia Suomessa muovista, mutta ei. Mieluummin näitä jätteitä sitten poltetaan näissä yhteiskunnallisissa jätteenkäsittelylaitoksissa öljyn avulla. Tämä on ihan käsittämätöntä, mitä täällä maassa tehdään. Miksi ei anneta mahdollisuutta suomalaisille innovaatioille, jotka oikeasti olisivat semmoisia niin kuin ympäristötekoja, niin niitä jarrutetaan sitten.
Arvoisa puhemies! Onko Suomessa mahdollista tehdä esimerkiksi jätteistä vetyä, sitä kautta sähköä? Mielestäni tähän olisi loistavat mahdollisuudet, ja toivoisin, että sellaiset suomalaiset innovaatiot pääsisivät todellakin niin kuin kehittymään. Mutta tänne mieluummin vaan haikaillaan tuulimyllyjä, jotka on valmistettu johonkin aivan muualla kuin Suomessa. Miksi tämä, niin kuin tämä kotimaisuus ei nouse näissä kunniaan? Suomen pitää ruveta tekemään, aivan kuten Ukrainakin on tehnyt, semmoista isänmaallista talouspolitiikkaa. Isänmaallisen talouspolitiikan ensimmäinen kohta on se, että me ruvetaan käyttämään turvetta, meidän kansallista luonnonvaraamme, hyödyksi, viisaasti. Tähän on kaikki mahdollisuudet, ja tähän toivoisin, että arvoisat keskustan edustajat, jotka täällä salissa nyt ovat, jotka ovat hyvin lähellä perussuomalaisia mielipiteitä, niin kiitän teitä, että edes te jaksatte olla täällä pitämässä tämmöisiä alkiolaisia arvoja yllä. Kiitoksia.